Hei, nimeni on Jenna Jääskeläinen, toimin asiakkuuspäällikkönä Mehiläisellä. Tässä videossa kerromme sinulle Mehiläisen maatalousyrittäjän työterveyssopimuksesta. Mitä sopimus sisältää, mitä hyötyä yrittäjälle on sopimuksesta ja miksi juuri sinun kannattaisi solmia työterveyssopimus Mehiläisen kanssa. Miksi maatalousyrittäjän kannattaa solmia työterveyssopimus? Työterveyslaitos suosittelee työterveyshuollon ostamista, vaikka se on yrittäjälle vapaaehtoista. Työterveyshuolto on ennen kaikkea ennaltaehkäisevää toimintaa, jonka tavoite on tukea yrittäjätyökyvyn ylläpitämisessä ja kehittämisessä. Työterveyshuollon toiminnan tarkoitus on puuttua ajoissa työstä ja työympäristöistä johtuviin työkykyä uhkaaviin tekijöihin. Osa-aikaisesti toimivan maatalousyrittäjän kannattaa hankkia maatalousyrittäjän työterveyspalvelut, koska toisen työnantajan tarjoama työterveyshuolto ei välttämättä ota huomioon kaikkia maatilan töihin liittyviä työterveysriskejä. Jos taas toimit työnantajana, sinulla on velvollisuus järjestää työterveyspalvelut työntekijöillesi. Mehiläinen ja MTK ovat solmineet työterveyshuollon puitesopimuksen, joka helpottaa palvelun hankintaa. Puitesopimuksessa on sovittu maatalouden työterveyshuollon sisällöstä ja hinnoista, jotka sisältävät yleisimmin työterveyden kautta tarjottavat palvelut. Puitesopimus helpottaa työterveyspalveluiden hankintaa ja varmistaa kilpailukykyisen hintalaatusuhteen. MTK:n jäsenenä hyödyt myös puitesopimuksen alennuksista. Miksi maatalousyrittäjän kannattaa solmia työterveyssopimus juuri Mehiläisen kanssa? Mehiläisen työterveys on luotettava kumppani maatalousyrittäjän työkyvyn ja hyvinvoinnin ylläpitämiseen. Mehiläisen työterveyden toiminta perustuu ennaltaehkäisyyn, jossa toistuvat säännöllisesti terveystarkastukset laboratoriokokeineen, toiminnan suunnittelu sekä tilakäynnit. Otamme huomioon maatalousyrittäjän alttiuden tuki- ja liikuntaelinsairauksille sekä työn sitovuuden ja henkisen kuormittavuuden. Mehiläisellä on asiantuntijoita, jotka ovat perehtyneet juuri maatalouden erityispiirteisiin. Mehiläisellä on oma maatalouden asiantuntija, eli agrologi. Tilakäynneillä mukana on myös ProAgrian asiantuntijoita, joilla on hallussa ajantasainen maataloustieto. Jos työkykysi on uhattuna tai se on jo alentunut, pääset työterveyden kautta helposti kuntoutukseen. Mehiläiseltä saat myös neuvontaa ja ohjausta esimerkiksi uneen, ravintoon tai ensiapuvalmiuteen liittyvissä asioissa. Mehiläisen työterveyspalvelut ovat kattavat ja maanlaajuiset. Voit asioida oman Mehiläisen digiklinikan työterveysaseman kautta ympäri vuorokauden ilman ajanvarausta silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Sairaanhoidon palveluista laskutamme sinua käytön mukaan. Työntekijöiden sopimukseen voit valita yritykselle sopivimman palvelupaketin. Oman Mehiläisestä löytyvä kattava ja ilmainen videokirjasto on käytettävissäsi. Sieltä löydät tietoa muun muassa jaksamiseen ja mielen hyvinvoinnin tueksi. Työterveysasiakkaille tarjoamme erilaisia valmennusohjelmia esimerkiksi uniongelmien hoitoon. Miten yhteistyö Mehiläisen ja maatalousyrittäjän välillä toimii? Kun olet allekirjoittanut Mehiläisen maatalousyrittäjän työterveyden sopimuksen mukaiset palvelut ovat heti käytettävissäsi. Yhteistyö Mehiläisen kanssa alkaa tilakäynnistä, joka on maatalousalan työterveyshuollon toiminnan perusta. Tilakäynnillä arvioidaan työn ja työympäristön terveydellisiä vaikutuksia, keskustellaan työn ja työolojen kehittämismahdollisuuksista sekä annetaan tarvittaessa ohjeita ja neuvoja, joiden avulla voit edistää työsi terveellisyyttä ja turvallisuutta. Käytössäsi on Melan tilankäyntisovellus, joka sujuvoittaa tilakäyntiä ja raportointia. Saat tilakäyntiraportit sovelluksen kautta ja paperilomakkeita tarvitaan enää vain erikoistapauksissa. Sovelluksen kautta voit muun muassa täyttää tilakäyntiin liittyvän esitietolomakkeen, lähettää viestejä työterveyteen, lukea raportteja ja kuitata tilakäynnillä esiin tulleita kehityskohteita. Tilakäynnin tekee yleensä työterveyshoitaja ja maatalouden asiantuntija eli agrologi. Lisäksi tilakäynnille voi tarvittaessa osallistua esimerkiksi työterveyslääkäri, työfysioterapeutti tai työpsykologi. Tilakäynti tehdään tarpeen mukaan noin 1–4 vuoden välein. Tilakäynnin lisäksi tehdään työkyvyn arviointi eli maatalousyrittäjän terveystarkastus. Työterveyshuolto kutsuu sinut terveystarkastukseen yleensä noin 1–2 vuoden välein ottaen huomioon työn aiheuttamat terveysriskit, maatalousyrittäjän terveydentilan ja iän. Tiesithän, että Kela maksaa työterveyshuollon kustannuksista merkittävän osan. MYEL-vakuutetulla maatalousyrittäjällä on oikeus saada Kela-korvausta itselleen järjestämänsä työterveyshuollon ja sen yhteydessä toteutetun yleislääkäritasoisen sairaanhoidon kustannuksista. Kela korvaa yrittäjän terveyspalveluiden kustannuksista jopa 50–60% enimmäiskorvausmääriin asti.
Jotta yrittäjä voi saada Kela-korvausta, tulee yrittäjällä olla voimassa oleva tilakäynti ja toimintasuunnitelma. Tilakäyntien kustannukset korvataan pääsääntöisesti 100% Kelan vuosittain määrittämään yrittäjäkohtaisen enimmäismäärään saakka. Huomioithan kuitenkin, että Kela ei korvaa laskulla mahdollisesta olevaa ALV-osuutta, kuten esimerkiksi maatalouden asiantuntijan palkkioon sisältyvää arvonlisäveroa. Allekirjoittaessasi työterveyssopimuksen annat samalla suostumuksesi Kelan tilitysmenettelyyn, jolloin Mehiläinen laskuttaa kustannuksista vain sen osuuden, josta Kela ei maksa korvausta. Eli maksat kuluista vain omavastuuosuuden. Voit seurata Kela-korvaustesi tilannetta Kelan asiointipalvelussa. Suorakorvauksen edellytyksenä on voimassa oleva MYEL-vakuutus. Vakuutuksen lisäksi tilakäynti ja toimintasuunnitelma tulevat olla tehtynä ennen korvausten tilittämistä. Työterveyden omavastuuosuus on verotuksessa maatilatalouden verolain perusteella vähennyskelpoinen. Vähennysoikeus ei koske metsätalousyrittäjiä eikä pelkästään porotaloutta harjoittavia MYEL-vakuutettuja. Yrittäjän suurin riski liiketoiminnalle on henkilöriski. Toiminta pysähtyy äkkiä, jos yrittäjä ei ole työkykyinen ja kuntoinen. Oman terveyteen satsaaminen onkin äärimmäisen tärkeä investointi. Kun solmit yrittäjän työterveyssopimuksen, me autamme sinua pitämään huolta terveydestäsi. Haluatko kuulla lisää Mehiläisen maatalousyrittäjän työterveyssopimuksesta? Lisätietoa löydät Mehiläisen verkkosivuilta, josta voit jättää myös meille yhteydenottopyynnön.